Tämä toimittaja Lasse Koskisen artikkeli on videona muun muassa seuraavilla sivuilla. Pro Karelia ry, Karelia Klubi ry, Karjalan Kuvalehti ja YouTube-palvelu. Turun saaristossa Suomen viranomaisen tehoiskulla Venäjän valmiustukikohdan talonmiehen toimiin oli useita tarkoituksia. Virallisella tarkastussyyllä peitettiin muita syitä. Talonmies puuhaili omia liiketoimia tukikohdassa sitä ylläpitäessään. Liiketoimintaa sisältyi pimeä rakennustoimintaa ja tietenkin Venäjällä käytetään kaikkia läntisiä liiketoimintamahdollisuuksia rahanpesuun ja poliittisen eliitin pakorahastojen luomisen lännessä. Ehkä erikoisinta Turun tapauksessa oli se, että näinkin pientä yritystä käytettiin rahan uittamiseen länteen. Paljon merkittävämpää oli se, että Venäjän valmiustukikohta pyritään lopettamaan tällä tavoin. Maiden pakkolunastusmenettelyn sijaan iskettiin talonmiehen talouspuuhasteluihin ja tätä kautta tukikohta saatiin haltuun rikosepäilypaikkana. Talonmiehen yritys on virallisesti suomalainen, joten veroiskulle ei ollut mitään estettä millään tavoin. Tehoisku Venäjän valmiustukikohtaan tehtiin aivan samalla tyylillä kuin mitä Venäjän valtio käyttää oppositionsa nujertamiseen tai jolla se pyyhkäisee eliitin haltuun jonkin yrityksen. Tällöinhän Venäjän sisäministeriön omon joukot suojaavat naamioituna operaatiota aivan samaan tapaan kuin nyt Suomi teki Turun saaristossa. Kirjanpito, tositteet ja tietokoneet otettiin Turun saariston lomakohteessa haltuun mittavana poliisioperaationa rajavartioston ja puolustusvoimien tukiessa operaatiota. Paikalta puuttuivat vain UTIn rannikkopataljoonan erikoisjoukot. Muu harjoitettu Suomen koneisto näytti olevan käytössä. Näin näytettiin Venäjälle, että meillekin osataan ja uskalletaan joskus jopa toimia, vaikka vastapelurina olisi Venäjä. Pelkkien avaintodisteiden haltuunotto ei olisi vaatinut näin mittavaa toimintaa, mutta tässä yhteydessä haluttiin näyttää sekä Venäjälle, epäileville Suomen kansalle ja vieläpä muille valtioille. Saaristo-operaatiossa suut oli suljettu laajasti ja tehokkaasti. Leppoisa poliisiviranomainen pistettiin sanomaan sen, mikä oli sopivaa. Puolustusministeri Jussi Niinistö ja sisäministeri Jouni Mykkänen vaikenivat yhteen ääneen, vaikka operaatio kosketti molempien toimialoja. Siksipä juuri vaikeneminen tapahtuu, sillä Turun saaristossa on menossa peitetarinan mukaan vain verotarkastus. Supokin esitti virallisen yleisulostumisensa, vaikka oli varmasti operaation tiedusteluvaiheessa mukana vankasti. Viranomaisia on moitettu Suomessa vuosikausia saamattomuudesta, kun Venäjä on eri siviilitoimijoidensa välityksellä ostanut maa-alueita ja kiinteistöjä Suomen puolustuksen kannalta merkittävillä alueilla, kuten Keski-Suomessa ilmavoimien viestivälityskeskuksen naapurista. Tukikohta-alueesta eduskunnassa huolestui ensimmäisenä kansanedustaja Suna Kymäläinen. Hän sai eduskuntakyselyssään suurpiirteisen lausunnon venäläisten kiinteistökauppojen vähäisyydestä verrattuna maa-aluekauppojen kokonaismäärään. Muu eduskunta vaikeni. Kaksi saarijärveläisinsinööriä teki suurtyön kootessaan muutaman vuosi sitten kansionsa kaikki venäläisten maakaupat Suomessa. He pyrkivät esittämään, kuinka vaarallisella paikalla Suomen turvallisuuden kannalta ostot olivat. Insinöörit olivat vain niin paljon teknisiä henkilöitä, etteivät osanneet oikealla tavalla tiedottaa ja uutisoida löydöistään. He olivat läsnä eduskunnassa, kun Suna Kymäläinen esitteli ja perusteli eduskuntakyselyään. Toimittajat loistivat silloin poissaolollaan. Olin ainoa toimittaja paikalla. Insinöörien mappi oli huolestuttavan paksu, joten alueita oli silloin paljon. Suurin osa Venäjän maakaupoista Suomessa tehtiin lomainvestointien nimissä. Se sai kuntien poliittiset päättäjät suorastaan kilpailemaan venäläisten maanostoista. Kauppoja hierossa venäläiset lupailivat suurille maa-alueille lomahotelleja, majoitusrakennuksia ja vaikka mitä elämyspuistoja, jotka työllistäisivät ja toisivat matkailurahaa kunnille. Venäjän kohdistuneet talouspakotteet, öljyn ja kaasun maailmanmarkkinahinta ja maan sisäiset poliittiset virtaukset ovat jossain määrin purkaneet strategisia maanostoja Suomessa, koska niihin on sitoutunut poliittisen eliitin suojeluksessa olevien liikemiesten varoja ja peiteltyä valtiorahaa. Maita Suomessa on myyty pois,
tai niiden haltijoiksi on tullut muita liikemiehiä. Osa liiketoimista on taloudellisesti epäonnistunut tai osoittautunut maan markkina-arvoon nähden kannattamattomiksi. Näin osasta maa-alueita on ollut pakko luopua ja siirtää niihin sidottuja pääomia muuhun käyttöön. Millä tavoin Venäjän valmiusalueiden haltuunotto tapahtuu jatkossa, jää nähtäväksi. Joka tapauksessa tämä peli, jossa Venäjä pitää alueita liikemiestensä kautta hallussaan, on kallista myös Suomelle. Alueiden liikehdintää on pidettävä silmällä, toimintaa on tarkkailtava ja jatkuvasti vaihtuvien venäläisten omistajien jäljellä on yritettävä pysyä. Tämän lisäksi kuntien päänsärkynä on kiinteistöveron kokoaminen, kun venäläisomistajista ei ole tarkkaa tietoa. Nyt tarvittaisiin tarkkaa tietoa siitä, paljonko kiinteistöveroja on jäänyt perimättä hämäriltä venäläisomistajilta. Kiitos, kun kuuntelit.